No moi, mä oon Joanna Kantrista ja nyt ollaan vielä täällä Kangasalan pysäkillä tämänkin kaiken EU mahdollistaa roadshowlla. Ja täällä on nyt sitten vielä haastattelussa Pirkanmaan ELY-keskuksesta yritysasiantuntija Saija Selin. Moi. Elikkä maaseudun yritystuista on nyt kysymys. Kenelle maaseudun yritystukia voidaan myöntää? No me voidaan tukea Pirkanmaalla ja maaseudulla toimivia yrityksiä ja yrityksen kokoluokasta sen verran, että pääsääntöisesti pienen yrityksen kokoluokkaan asti, eli työntekijöitä siihen 50 htv:hen asti. Ja sitten joillain alueilla voidaan tukea vain mikroyrityksiä. Ja meillä on Pirkanmaan ELYn ja itse asiassa Kantrinkin sivuilla löytyy se Pirkanmaan maaseuturahaston tukialuekartta. Ja siitä voi tarkistaa, että millä alueella se oma yritys sijaitsee, että voidaanko siinä tukea mikroyrityksiä vai sekä mikro- että pienyrityksiä. Sitä karttaa kannattaa hyödyntää. Joo. No miten sitten tämä tuen hakeminen, että milloin ja miten tätä yritystukea voi hakea? No haku on ihan jatkuva. Et meillä on Pirkanmaan ELYssä on pääsääntöisesti 3 kuukauden valintajaksot ja sitten liiderryhmillä on omat hakuaikansa, että heillä on vähän erilainen se hakuprosessi, kun on näitä hallituksen kokouksia, mutta haku on jatkuva ja se on sähköinen Hyrrä-järjestelmän kautta. Ja minkä verran yritys voi saada tukea? Onko siihen joku euromäärä tai prosentti tai näin? No investointitukihankkeissa niin kustannusten alaraja on 10 000 euroa ja silloin puhutaan verottomasta kustannuksesta. Ja meidän pääsääntöinen tukiprosentti on ihan kiinteä ja se on 20%. Sitten on tietyille elintarvikealan yrityksille, jos lopputuote on maataloustuotteen ensiasteen jaloste, niin siellä on joillekin yrityksille korotettuja tukiprosentteja ja samoin uusiutuvan energian investoinneissa on korotettuja prosentteja, mutta pääsääntöisesti se on se 20%. Joo, millaisiin kustannuksiin yritykset nyt sitten voi saada tätä tukea, jos siellä nyt yrittäjät miettivät, että mitä voisikaan tehdä tai voisiko tätä hyödyntää? Investointihankkeissa me voidaan tukea toimitilojen rakentamista tai sitten jos ostetaan toimitilat valmiina ja sitten koneita ja laitteita. Ja koneissa ja laitteissa voidaan tukea sekä uusia että käytettyjä. Sitten meillä on sellainen tukimuoto kuin perustamistuki. Se on tarkoitettu ensisijaisesti sellaiselle yrittäjälle, joka perustaa ihan sitä ensimmäistä yritystään. Ja se on taas tarkoitettu asiantuntijapalveluihin, eli se on erityyppinen tukimuoto kuin investointituki. Ja sitten lopuksi vielä yritysasiantuntijalta kysyisin, että millainen on sun mielestä hyvä yritystukihanke? Hyvä hanke on sellainen, jolla on vaikuttavuutta. Eli se, mitä tällä tuella haetaan, on se, että me saadaan ensinnäkin uusia työpaikkoja sinne maaseudulle. Ja sitten on tärkeää, että sen hankkeen avulla se yritys jollain tapaa uudistaa toimintaansa, sen toimintaan tulee kasvua. Että näitä työpaikkoja, uudistumista ja vaikuttavuutta me haetaan tällä tuella. Kiitos Saija. Tästä varmasti on apua nyt sitten. Toivottavasti mahdollisimman moni yrittäjä katsoo näitä neuvoja ja sitten miettii omalta kohdaltaan, miten voisi hyödyntää. Kiitos.